äiti kertoo, että semmoinen V4U tuli käymään meidän luona. Tuntui tosi jännittävältä ja ootin tosi kovasti tätä koko seikkailua. Oikein hyvää huomenta. Arvon matkustaja, tässä kapteeni nimeni on Matti Erkiö. Kanssa ei täällä ohjelmassa tänään työskentelyä. Me matkustettiin Joensuusta Helsinkiin lentokoneella ja sitten Helsingistä matkustettiin isolla lentokoneella tänne Rovaniemelle. Ja pääsin ohjaamaan. Aivot ohjaa tuonne kameraan. Mä oon Eetu ja mä asun mun perheen kanssa Joensuun lähellä. Kun tultiin Rovaniemelle, käytiin syömässä aamiainen, sitten mentiin poroajelulle ja haskiajelulle ja sitten käytiin shoppailemassa. No, mä en oikein pysty harrastamaan mitään, koska korona tuli. Niin sen jälkeen mun on pitänyt lopettaa harrastukset. Mä tällä hetkellä harrastan RC eli radio-ohjattavilla autoilla ajamista. No, mie en ole ostanut, mutta mun isä on ostanut niitä minulle. Minun autot kulkee 100, 90 ja 30. Ei oo, kun mä itse oon koko elämän ajanut niille, mä osaan hallita sitä. Mua kuvailee parhaiten varmaan reiluus, rehellisyys, huumorintajuisuus. 3 sanaa, jotka Eetu kuvaa, niin on ehkä, ajattelisin, että sinnikäs, huumorintajuinen selviytyjä. Onks tää liian vaikea, jos mä kysyn sulta, että minkälainen tyyppi sä oot? No, samanlainen kuin muut. No en mä nyt ulkonäöltä ole, mutta kuitenkin sisältä samanlainen kuin muut. Minusta niistä oli kaikkein kivoin varmaan shoppailu. Minä ostin itselle sellaisen hajuveden Jean Paul Gaultier Le Male Elixir. Tällä hetkellä maailman suosituin hajuvesi. Ja sitten me ostin sellaisen jättimäisen tikkarin. Me olisin itse sanonut Fragarense, mutta sitten kun se on silleen niin kuin englannin kielellä. Ja kukko on varmaan ymmärrä sitä sitten, että mikä se Fragarense on. Ja sitten mä olin siellä joulupukin pajalla, niin mä sain sieltäkin joulupaketin. Ja sitten sain yhteiskuvaa oikein joulupukin kanssa. Mä sanon vain joulupukin kanssa. Ei se voi olla aito, kun ei se ole aito. Kun tultiin hotellihuoneeseen, siellä oli paljon yllätyksiä. Esim. Siellä sängyllä oli 2 suklaapatukkaa ja pöydältä löytyi karkkia ja sitten semmoinen jättimäinen joulupaketti. Siellä oli PlayStation 5 ohjain, joka oli custom ohjain. Eli siinä on lisää asetuksia ja lisää hommia siihen. Ja siinä semmoiset takanapit pystyy saamaan. Sitten siinä pystyy vaihtamaan niitä tatteja. No se on se ohjaustatti. Niin kuin Tronessakin on se homma, niin eikö sen nimi ole Tatti vai mikä sen nimi on? Okei. Niin. Joo, no pleikkariohjelmassa on Tatimuotoinen, niin okay. Varmaan se selittää sen. Olen kiitollinen ja annan kiitokset Aleksandralle
että perusti tämän koko homman. Kiitos V4U tosi paljon. Minun suurimmat mielenkiinnon kohteet on vaikka kivet ja kaikki niin geologiset asiat. Mä odotin eniten tältä seikkailulta kaivoksille menoa. Mikä on ollut parasta tähän asti? Vai onko tää ollut ihan tylsää? Pysyykö mä sanoa, että kaikki? Joo. No parasta tässä reissussa on ollut kaikki. Kaikki on ollut tosi hyviä ja kivoja asioita ja yllätyksiä. Kiva vastaus. Eetu on tyyppinä tosi paljon semmoinen toisia huomioon ottava. Hän on aivan äärettömän kohtelias ja jotenkin kaikista vaikeuksista huolimatta hän on todella positiivinen, joka aina vaan jaksaa vaikeiden asioiden keskellä etsiä ottaa positiivista kaiken sen negatiivisen keskellä. Ja mä ajattelen, että Eetu on sellainen tyyppi, josta kuka tahansa vanhempi voisi olla ylpeä. Onko jotain, mitä sä haluaisit sanoa kaikille katsojille? Älä ikinä luovuta missään asiassa, jonka haluat saavuttaa. Joo, tulee muuten kyllä pikkasen bloopereita. Pitää sinne loppuun lisätä blooperit. Mitä kysymykset? Tämä kun me alan tuijottaa ihmisiä kunnolla, niin tää alkaa vaan naurattaa samaa äitin kanssa. Äiti aina voittaa sen, kun tuijotetaan toisiin. No, mua kuvaa parhaiten huumorisuus. Mitä niitä olisi muuta? En edes miettinyt, mitä muuta tulee käymään. Häh? Mikä se oli? Sitten me käytiin... missä me edes? Ei kun niin me silloin syöttiin. Niin tässä menee niin monta yritystä. Kun tultiin Rovaniemelle... Sitä unohtuu. Ei se ole partavesi, se on muutenkin hajuvesi. Hajuvesi? Eikö miesten hajuvesi ole partavesi? Laitat sen mukaan parttaan sitä. Joo. No en laita. Just. Ja sit vielä löytyi... Joo, editoikkaa sitten sen pois siitä, kun me, että sit vielä löytyi. Joo, mä olin siellä nyt tuli saattu varmaan nauru. Mikä siis? Tää on vaikea. Toi oli tosi. Vihdoin. Moi moi! Moro.